Mä oon Hannele Kanttel, työskentelen opettajan kouluttajana kasvatustieteellisessä tiedekunnassa ja mä opetan maantieteen didaktiikkaa tuleville luokanopettajille ja aineenopettajille ja lisäksi vastaan täällä meidän tiedekunnassa globaalikasvatuksen opetuksesta ja myös pedagogisen vuorovaikutuksen opetuksesta. Vastaan nyt aivan erityisesti niin kuin maantieteen ja globaalikasvatuksen näkökulmasta. Ja maantieteessä niin kuin ihan siihen tieteenalaan liittyy se, että se on monitieteinen oppiaine. Eli maantiede ei ole koskaan, vaan siinä ei tarkastella luonnon näkökulmasta tai ihmisen näkökulmasta asioita, vaan niitä aina katsotaan sekä että. Ja jo se näkökulma on hirmu tärkeä, että opitaan niin kuin ymmärtämään se, että nyt vaikka kun on hirmumyrsky, niin me ymmärretään, mistä se johtuu, mutta myös se, että mitä vaikutuksia sillä on ihmisille ja toisaalta, että miten ihmiset pystyisi sitä ehkäisemään ja ehkä ratkaisemaan jopa niitä ongelmia, mitä siihen liittyy. Eli se on se tärkein anti, että se on valmiiksi monitieteinen ja se opettaa sellaiseen niin kuin rakentavaan monitieteiseen ajatteluun. Mä ajattelin ensiksi tätä maantieteen antia, niin näkisin, että siinä oikeastaan kaikki aiheet liittyy jollain tavalla niin sanotusti maailman parantamiseen. Eli kaikki oikeastaan teemat, jotka liittyy luonnonvaroihin, niiden käyttöön, riittävyyteen, mutta oikeastaan erityisesti niin kuin ilmastonmuutoskysymykset ja kestävyyskysymykset on sellaisia, joita mä ajattelisin, että ne pitäisi olla jokaisen suomalaisen yleissivistystä. Ja nimenomaan kun tämä ilmastonmuutosteema, se liittyy oikeastaan tulevaisuudessa ihan kaikkeen, talouteen, kulttuuriin, sosiaalisiin kysymyksiin, ihan kaikkeen. Niin se on semmoista aivan keskeistä ydinantia. Mutta ehkä sitten myös voisi lisätä tämmöiset globaalin vastuun kysymykset, kehitysmaa, eriarvoisuuskysymykset ja sen tyyppiset. Mutta nekin oikeastaan linkittyy siihen kestävyys- ja ilmastokysymyksiin, mutta noi teemat mä nostaisin. Sisällöt ja ne menetelmät mun mielestä tietyllä tapaa ne niin kuin menee vähän käsi kädessä, että ensinnäkin tämmöinen ajankohtainen media-aines, niin se on tärkeää, että meidän oppilaat ja opiskelijat oppii seuraamaan sitä, mitä maailmassa tapahtuu. Eli opetuksessa mun mielestä vaikka joka ikisen opetuskerran voisi aloittaa sillä, että seurataan, että mitä maailmassa on tapahtunut, tutkitaan uutisia ja mennään vähän niiden taustoihin kriittisesti ja pohditaan, että kenen näkökulmasta tämä on kirjoitettu ja mitä vaikutuksia täällä on meihin ja niin edespäin. Eli sen tyyppistä otetta, niin kuin mä toivoisin, se olisi yksi. Mutta sitten tietysti, kun puhutaan tällaisista asioista kuin ilmastonmuutos tai vaikkapa globaali vastuu ja eriarvoisuus, niin niihin sopii tosi hyvin työtavat, jotka lisää sitä opiskelijan omaa ajattelua ja ehkä semmoista kriittistä ja vähän niin kuin ristiriitastakin ajattelua voisi lisätä sillä tavoin, että järjestetään väittelyitä, paneeleita, tekstin analysointiharjoituksia, sen tyyppisiä, että on pakko olla vaikkapa eri mieltä, mitä itse muutoin on, ja perustella niitä näkemyksiä. Eli tämän tyyppisiä työtapoja mun mielestä kannattaa käyttää, mutta tietysti sitten aivan valtavan tärkeää on se, että opitaan vaikuttamaan asioihin. Ja se tarkoittaa sitä, että lähdetään ulos luokasta, luokkatiloista, lähdetään oikeaan elämään, toimitaan ihmisten parissa, vaikutetaan omaan elinympäristöön ja tämän tyyppisiä projekteja ja hankkeita mielellään pitäisi tehdä. Mä uskon, että kun jo pienet oppilaat koulussa ja sitten vähän isommat myöhemmin lukiossa ja yliopistolla saa valmiuksia tämmöiseen monialaiseen asioiden tutkimiseen, siihen, että jotain tiettyä ilmiötä, vaikkapa nyt ilmastonmuutosta, tarkastellaan talouden, luonnon, rakentamisen, tekniikan, tiedonvälityksen, monien eri alojen kannalta, niin mä uskon, että kun on jossain aiheessa saanut valmiuksia siihen, niin kykenee soveltamaan sitä myöskin esimerkiksi työelämässä. Ja tietysti se, että me opitaan kuulemaan erilaisia näkemyksiä eri asioista ja ilmiöistä, niin mä uskon, että se auttaa työelämässä myös siihen, että me arvostetaan niin kuin toisten asiantuntijoiden näkemyksiä. Eli syntyy sellainen valmius siihen, että
että tätä juttua ei voi ratkaista pelkästään niin kuin yhdellä asiantuntijuudella, vaan tarvitaan monenlaista osaamista. Eli mä ajattelen, että ei pelkästään se, että niin kuin luodaan yhdessä uutta, mutta myös opitaan kuuntelemaan ja arvostamaan toisenlaisia näkemyksiä. Niin mä uskon, että ne on sellaista osaamista ja sellaista taitoa, jota yhä enemmän tulevaisuudessa tarvitaan.